Se olisi sitten äänitesti. Missäs ne oho, äänet menee? Kulkeeko ääni kurkussa? No, lähtihän se pois. Ei, kas tervehdys. Ja tervetuloa jälleen tänne Fillaripäiväkirjan Fillarikellariin. Hei, mä tein viimeksi videon, että miten mä laitan laukut Dudeen läskipyörään kiinni. Ja siinä mä lupailin jo, että tehdään vähän niin kuin sama homma gravelpyörän kanssa. Niin, hyppääs Tarakalle ihmettelemään, miten Ortliebin uudet laukut heitetään tuohon gravelpyörään kiinni. Tämä on siis vähän pidempi tämmöinen videosarja niin kuin bikepacking-laukuista. Käyn vähän erityyppisiä laukkuja läpi. Ja nyt näissä parissa ensimmäisessä jaksossa on niin kuin tämä Ortlieb tosi vahvasti mukana. Ja gravelpyöräänkin ne istuu tosi nätisti, mutta käydään vähän niin kuin speksei tarkemmin läpi. Jos et ole katsonut sitä aikaisempaa videoa, niin vähän tulee ehkä toistoa, mutta kaikkea en kerro tässä, niin katso tästä kortista myös toi video. Mutta, että saadaan homma käyntiin, niin aletaan laittaa vähän uutta laukkua kiinni tonne etuharkkoon. Elikkäs kyseessä on Ortliebin Forkback. Tätä laukkua on saatavana 4,1 litrasena ja 5,8. Muistinko mä oikein? Tarkistetaan vielä. Kyllä, ihan oikein muisti. 4,1 ja 5,8 litrasena. Ja laukkua saa semmosena mustana ja sitten sändin värisenä. Ja täällä on tosi näppärä kiinnityssysteemi tässä laukussa. Ja Canyonissa on nyt mulla myöskin täällä kiinnityspisteet etuhaarukassa valmiina. Niin me saadaan sinne tää vastakappale kiinni. Mutta mäpä näytän. Että jos ei sulla oo, mihin sä saat niinku ruuvattua tää kapulan kiinni, niin se ei haittaa. Sillä täällä samassa paketissa tulee myös niin osat siihen, että sä saat tän vaikka joustokeulaan tän myöskin tän saman laukun kiinni. Täällä löytyy kaikki niin kuin tilpehööri sille. Eli sulla ei tarvii olla etuhaarukassa kiinnityspaikkoja. Sä saat silti tän vastakappaleen sinne laitettua kiinni ilman, että ruuvaat sen sinne. Kuin näppärää. Mutta kun meillä nyt on vastakappale, niin tän saa 3 pisteestä tänne ruuvattua kiinni. Niin, heitetään näistä seuraavaksi kiinni vaan tuohon fillariin. Kannattaa toki tarkistaa speksit, niin kuin mullakin täällä etuhaarukassa lukee, että täällä on max load 3 kiloa, että sitä ei kannata lähteä ylittää, että sit varmasti kaikki kiinnityskohdat kestää sen mitä pitääkin. Kyllä on niin kuin mahdottoman simppeli asentaa noin telineet tuohon, siinä ei kauan niin kuin nokka tuhise. 3 ruuvilla vaan kiinni ja pitää huolen tosissaan siitä, että tietää kaikki speksit. Että kuinka painavaa kuormaa sä saat siihen laittaa. Ja toki se, että kuinka kireelle sä noi ruuvit väännät. Niin pidä huolta niistä. Ja näppärä on laukkukin lyödä kiinni. Eli kun vastakappale on tossa, niin laukku vaan asetetaan tähän noitten sarvien päälle. Näin. Niin se on niinku siinä. Tosi tukevasti laukku kiinni. Täällä vastakappaleessa, mikä on tämmönen pien klipsi, mitä painamalla, niin tää laukku vapautetaan. On kyllä tosi näppärä kiinnityssysteemi ja tukeva. Tosi tukeva, ei niinku turhaa hölsky. Jes, mä vielä lyön ton toisen laukun tonne toiselle puolen kiinni, niin jatketaan sitten laukkujen ja pillarin läpikäymistä. Nähdään kohta. Tätä setupia tässä pakkaillessa, niin mäkin olen vähän niin kuin uuden äärellä. En oo näillä laukulla gravel-retkiä tehnyt, bikepacking gravel-retkiä vielä. Tuleva kesä tuo siihenkin muutoksen. Mutta niin piti vähän niin kuin sompailla ja miettiä, että miten nämä kamat tähän niin kuin asettelee. Niin mä voisin kertoa sen nyt, kun on laukut kiinni. Eli
Täällä takana satulalaukussa mulla on kaikki yöpymisvälineet tällä kertaa. Täällä on niinku riippumattoleiri. Ja tänne myös mahtuu kaikki toi taukovaatteet ja varavaatteet. Niin. Eli siellä on riippumatto, tarppi, andorkiltti, makuupussi ja sitten siellä on taukohousut, leirihousut, niinku sama asia, kerrasto, kaikki. Varakalsari, varasukkaa, pitkähiasta paitaa. Ne mahtuu koko setti tonne. Ja runkolaukussa, niin kuin aina, niin täällä on niin kuin fillarin ja oma ensiapu ja hygienia. Varakumit, pumppuu, kaikkea semmoista selää. Ja pyyhkeet ja hygienivälineet, vessapaperit, kaikki semmoiset. Ja sitten näissä etulaukuissa. Mitäs mä näihin nyt tunkasin? Hakee vähän. Se tarppi ei mahtunut tonne, niin tarppi on jommassa kummassa näistä. Ja sen kanssa on sitten retkikeiti, Primuksen Light Plussa ja kaasupatruuna. Ja sit on sapuskaa. Sapuskaa on mukana silleen tässä setissä, että mä pystyn 8 yötä lähteä. Toki välillä sitten jotain välipalaa kannattaa käydä ostelemassa, jos on tarvis, mutta niin 4 täyttä ruokaa on mukana, noita kuivanmuonapusseja. Ja tää etulaukku. Tää tulee olemaan tulevilla retkillä aika niin kuin tärkeässä osassa. Kuvausretkillä tänne mahtuu mun kaikki kuvauskalusto. Drone, kaikki niin kuin Insta360, Action-kamerat, kaikki varaakut, kaikki mahtuu tuohon. Mutta nyt se on vähän erikoissetapissa. Mäpä näytän mitä sillä on. Tänne mä saan mun järkkäri telezoomilla. Mahtuu tohon laukkuun aika niinku jämerä kamera. Joka on aivan loistava juttu, koska sitten pääsen kuvausretkille fillarin kanssa ja mulla on koko ajan kamera tossa edessä näppärästi saatavilla. Toivena olisi, että niin saisi järkkäriä kannettua enemmänkin noilla paippakiretkilläkin mukana. Et katsotaan miten mä saan tämän kapistuksen mukana roudattua, koska olisi ihan pirun makea saada niinku nätimpää luontokuvaa kuvattua. Ja sitten toki siellä niitä elukoita silloin tällöin aina näkyy, niin olisi mukava käydä muutama räpsy niistä aina silloin tällöin napsasemassa. Mutta pieni vinkki vielä tähän laukkuun. Tää on suht niin kuin löysä, ilman mitään tukea täällä sisällä. Niin. Mä onnistuin löytämään tämmöisen vanhan Ortliebin. Niin tää on jostain kameralaukusta, tämmönen pehmuste. Niin tää menee tänne kuin nenänaamaa. Niin se tuo tuolle laukulle paljon enemmän tukevuutta, koska tää on muuten tämmönen aika blörä. Niin varsinkin jos tuommoista kameraa siellä kannat tai jotain niin kuin muuta kalustoa tuommoista, mikä on herkkää iskuille, niin kannattaa suojata se jollain. Sitten on toki eri asia, jos sä laitat tänne niin kuin sitä riippumattoa ja makuupussia, niin sittenhän tää on niin kuin aivan loistava siihen. Mutta tässä tapauksessa niin joku suoja sinne kannattaa laittaa. Ja täällä oli lisää tätä sapuskaakin. Laitetaan kamera paikoilleen, niin jatketaan sitten esittelyrundia. Noin, siinä pysyy. Jes, pakko muutama sana sanoa tästä. Eli tää on tää Ortliebin satulalaukku tällä pikalukituksella. Tästä on tullut paljon kysymyksiä, että miten tää toimii ja missäkin pyörässä. Kuinka paljon tarvii välimatkaa tonne renkaaseen.
kävin vähän tarkemmin näitä asennusohjeita tuolla edellisellä videolla, kun mä laitoin laukut duden kiinni, niin en käy niitä tässä kaikkeen, niin käy tsekkaa ne tosta, tai siitä videosta, yes. Mutta kysymys myöskin on tullut tästä, että miten tämä toimii tämmöisen erilaisen satulatolpan kanssa. Tässä tulee laukun mukana semmonen suojamötikkä, niin se on oikeastaan tarkoitettu suojaamaan, jos sulla on hissitolppa, niin sitä hissitolppaa, ja se auttaa, että se sitten ei satula mene liian alas. Se pysäyttää niin kuin sen satulan laskemisen siihen oikealle korkuudelle, kun se laukku on siinä kiinni. Niin. Ja kun se laittaa tämmöiseen, esimerkiksi tähän Canyonin niin kuin lehtisatulatolppaan, niin sitä mötikkää ei tarvii. Eli tämä vaan laitetaan sitten täällä tarranauhalla, kiristetään tuohon paikkaansa. Mutta muuten tämä homma toimii niin kuin normaalisti. Mä nyt äkkiä näytän, että miten tuo pikalukitus toimii. Ensiksi pitää vaan vähän löysätä näitä remeleitä täältä. Eli tässä itse laukussa on tämä pikalukitussysteemi. Niin. Peukaloilla kääntyy ja aukeaa tämä lukko. Ja peukalot tolleen kun nostaa ylös, niin noi reijät pysyy tuossa auki. Eli tämän laukkuasennus on periaatteessa ihan easy. Eli laukku tonne satulatolppaan kiinni. Ja sitten katsoo, että noi hahlot menee tonne satulan tonne mutkaan ja sitten vaan klipsautetaan se paikkaansa noin. Ja sen jälkeen vaan tällä tarranauhalla vielä velcrolla sidotaan se tuohon paikkaansa kiinni ja muistetaan lopuksi kiristää nämä laukun kiristyshihnat, niin sit se pysyy paikassaan. Jees. Tosta mä unohdin tosta etulaukusta sanoa, että se toimii tuommoisella pikalukitussysteemillä. Tosi helppo niin kuin laittaa tuohon ohjaustankoon kiinni. Ja niin kuin on tukeva, ei valahda. Ja se on niin kuin tämän kaltainen mötikkä. Se olisi Ortliipille kehityskelpoinen idea, että ton laukun saisi irti tästä systeemistä. Niin se olisi jotenkin niin kuin paljon monikäyttöisempi. Mutta samalla periaatteella toimii kuin tämä. Ja jälleen kerran mä pyydän teitä palaamaan siihen edelliseen videoon. Niin siinä mä näytän, miten tämä mötikkä heitetään kiinni. Nyt mä vaan laitan sen tuohon nopeasti. Vaihdan siis laukkuja tässä kohti, koska haluan esitellä toisen vaihtoehdon. Jos et sä halua niin paljon laukkuja, eikä sulle ole jostain syystä niin kuin toi ei sovi niin kuin sun käyttötarkoitukseen, koska toi on kumminkin aika snadi. Toi antaa korkeudesta yllättävän paljon tilaa, mutta ja toki ton kanssa on helppo vaihtaa vaihteita. Että se on niinku just niinku ideaali levyinen niinku tommoseen kippurasarveen. Mutta sille on vaihtoehto. Tämä laukku. Tätä laukkua mä käytän duden kanssa bikepack-retkellä. Eli tää sama laukku käy kippurasarven kanssa. Toki pitää pikkasen tiiviimmin niitä kamoja sulloa tänne, eikä tänne tietenkään sitten mahdu niin paljon, mutta mahtuu. Mä jätin täältä tällä kertaa tarpin ja ne pitkät kalsarit pois ja laitan ne sitten johonkin muuhun laukkuun, esimerkiksi tonne taakse. Mutta näytän kumminkin, että miten tää handlebar pack tuolla varustelaukulla niin heitetään sitten tuohon kippurasarven väliin kiinni. Jatketaan tästä. Noikkää. Niin siinä olisi nyt sekin laukku hirtettynä kiinni. Tosi tiukkaan se tarvii kyllä puristaa, että se mahtuu tuohon stongan väliin, koska on ihan hyvä, että noita vaihteitakin pääsee vaihtamaan. Mutta tuossa laukussa on yksi ihan äärimmäisen hyvä juttu. Täällä ala-alla on tämmönen niin kuin ilmaventtiili, jolloin kun sä pakkaat sen, niin sä saat siitä puristettua niin kuin kaiken ilman pihalle.
alle, niin sä et pakkaa tuonne laukkuun yhtään ilmaa, vaan sä saat niinku puristettua kaikki sinne niin kompressioon kuin olla ja voi. Niin sinne saa kyllä untuvaista kamaa mahtumaan tosi paljon. Mutta oo kärsivällinen sen kanssa, harjoittele, jos päädyt tähän laukkuun. Tosi näppärä toi pikasysteemi, jättää tänne myös hyvin tänne päälle tilaa kaikenlaisille muille lisätarvikkeille, mitä sulla sattuu reissussa mukana kulkemaan. Noin, se alkaisi olla paketti kasassa. Semmoinen huomio vielä Canyonin Grizzlystä, että hän saa kyllä tosi huolella juomapulloa ja laukkuu kiinni. Esimerkiksi jos haluat isomman runkolaukun, niin voit jättää silloin juomapullot täältä pois. Grizzlystä löytyy sitten täältä rungon alapinnasta kiinnityspisteet myös, mihin sä saat jonkinlaisen telineen, esimerkiksi juomapullolla. Niin, on monipuolinen seikkailupyörä ja erittäin monipuoliset laukut. Ortliipistä vielä sen verran, että näiden Ortliipin laukkujen kanssa mä itse olen tehnyt nyt 10 vuotta retkiä. Ja mä oon aina voinut luottaa niihin täydellisesti. Ikinä ei ole tarvinnut pelätä sitä, että ne jotenkin hajoisi tuolla reissussa. Ja ei ole ikinä tarvinnut pelätä, että kamat ei niissä kastuisi. No sehän oli hyvin muotoiltu. Eikä ole ikinä tarvinnut pelätä, että kamat kastuisi niissä. Tosi vahvoja kankaita. Ja Ortliipillähän on ihan loistava juttu se, että noita laukkuja pystyy huoltamaan helposti. Varaosia saa jokaista kilkettä, mitä ikinä on. Niin ne on pitkäikäiset laukut sulle. Eli Ortliipille molemmat peukut ja isovarpaat pystyy. Joo. Tässä nyt tämmöinen nopea setti kuvailtuna, miten nämä laukut toimii, mitä mä niihin pakkaan ja sitä rataa. Toivottavasti tällä videolla pystyn pikkasen antaa vinkkiä siihen, että jos olet gravel-pyörässä etsimässä jonkin sortin laukkua, että mikä ratkaisu sulle voisi olla siihen paras. Seuraavalla videolla sitten käydäänkin läpi Canyonin omat laukut. Ja Canyoniltahan ei varsinaisesti ihan kaikkeen settiin löydy sopivaa kamaa, eli ohjaustankolaukkuu niillä ei ole laisinkaan. Niin. Mutta me palataan siihen sitten seuraavalla videolla jossain käänteessä. Mutta niin kuin tiedätte ja niin kuin olette toivonut, niin niitä retkiä myöskin kaivataan täältä päästä. Niin 2 viikon päästä tämän kuun lopulla. Lähiviikon lopuksi sitten taas tuonne mettään retkelle, niin seuraava video on retkivideo. Mä lupaan sen teille. Hei, loistavaa. Aurinkoista kevättä kaikille, tai kevään odotusta, missä ikinä Suomeen liikutkin. Etelässä on ainakin ollut kevät koko talven. Mutta niin toivottavasti pohjoiseen on nyt vähän tullut jo talven tuntuu. Ainakin se on siltä näyttänyt. Haikaillen lumisia maisemakuvia olen katsastellut. Yes. No, jospa sitten ensi talvena pääsis hankien keskelle. Jos ei tänne tullunta, niin sitten pitää lähteä jonnekin karkuun täältä. Hei, palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro.